Hyvät kaikki, koska minulla ei ole mahdollisuutta hankkia herra Carsonin tapaa 60-70 vuotta vanhaa testilaitetta, koska niitä Suomessa ei ole, niin tilasin Kiinasta tällaisen 50 euron arvoisen eristysteesterin, jolla voi tehdä saman asian, ja nyt selitän miten. Meillä on tässä kondensaattori, ihan samalla tavalla kuin herra Carsonilla oli kondensaattori. Ja nyt minä laitan tämän 275 voltteja kestävän kondensaattorin yli 200 volttia, kuten Carsonin testeri. Painetaan napista. 200 volttia on päällä. Eikä ole mitään havaittavaa vuotoa. 9,5 gigaohmia tämä kondensaattori eristää. Siitä ei mene tasajännitettä läpi lainkaan. Lukema on vakaa, se ei muutu. Se toimii kuten pitääkin tämä kondensaattori, eli se täyttää sen tehtävän, mikä sille on annettu. Ja jos siinä kytkennässä, jossa tämä olisi ollut, jännite olisi ollut 200 volttia, tämä on täysin hyvä laite. Mutta laitetaan testi pois päältä, nostetaan jännite 300 volttiin, joka ylittää nimellisjännitteen 275. Eli nyt tämä kuvaa sitä tilannetta, että tämä kondensaattori olisi huono. Laitetaan testi päällä. Noin. Oho, voi voi. Ei näy enää pelkästään open loopia, vaan tuosta kondensaattorista menee erilaisia jännitepiikkejä läpi, jotka olisivat kuuluneet nuo äskeiset heilahdukset ja tuo äskeinen tuossa rahinana tai poksahduksina siinä herra Carsonin testilaitteessa, myös tuo äskeinen. Nyt on kaikki hyvin, nyt olisi hiljaista, mutta äskeiset muutokset olisivat kuuluneet rasahduksina ja poksahduksina siinä laitteessa. Ja tuo äskeinen, mitä hän testasi. Ja tuo. Eli tällä tavalla minä voin 50 euron arvoisella kiinalaisella testilaitteella toistaa saman, mikä kuuluu äänenä herra Carsonin testilaitteessa täällä kotitallissa. Ja tehdä saman asian. Tämä oli hirvittävän monimutkainen asia, ymmärrän sen, ja kiitos, jos katsoit tämän videon loppuun saakka.